Kaikki saa alkunsa siitä, kun edellisellä työnantajalla, missä olin töissä, niin siellä ei siivous toiminut. Ja puolivitsillä nakkasin kahvipöydässä sihteerille, että vaimo voisi alkaa tällä illalla siivoamaan. Ja siitä meni 3 päivää, niin sihteeri tuli kysymään, että laitatteko te tarjouksen. Joo, siitähän se kaikki lähti, että Service One perustettiin vuonna 2002. Siivous on meidän päätuote ja sitä räätälöidään eri asiakaskunnalle. Toimistosiivous on suurin, sitten on muuttosiivous, yrityssiivousta, nämä erikoissiivoukset, peruspesut, ikkunanpesut ja kotisiivousta on kanssa. No, työyhteisö meillä on monipuolinen, on suomalaisia ja on ulkomaalaisia ja on eri taustasta olevia henkilöitä, on monenlaisia. Yleensä jos meille tulee työntekijä ja heitä kiinnostaa ala, niin tarjotaan oppisopimusta. Luotettava, joustava, tiimityö ja sitten tämmöinen tasapuolisuus on yrityksen arvot. Tehtiin tämmöinen tutkimus työyhteisön kanssa ja sieltä nousi nämä arvot esille. Ympäristöystävällisyys näkyy meidän toiminnassa esimerkiksi päästöraportteja, joka tulee kuukausittain. Ja sitä kautta saadaan päästöjä seurattua ja näkee omalla toiminnalla, miten ne sitten vähenee. No kyllä meillä tämänhetkinen tilanne on hyvä ja oikeastaan itsellä on tarkoitus kehittää pikkuhiljaa tästäkin, että koskaan ei olla valmiita. Service One. Puhtaasti sinulle.